Ja tervetuloa tähän tilaisuuteen, joka kuuluu tähän tietoherkkuluentosarjaan, joka Vellamo järjestää. Ja minulla on tässä ilo Vellamo-ystävien ja myöskin Kymijoen lohisoiton puolesta toivottaa teidät tervetulleeksi. Tämä tilaisuushan striimataan ja se on myöskin nähtävissä sitten ainakin 2 viikkoa tuolla nettikanavissa. Ja mä ihan parilla sanalla tässä toteaisin niin kuin tästä teoksesta, mistä Atso tulee. Tervetuloa vaan, Atso. Niin esitelmään. Tämähän kuuluu tämmöiseen, sanoisiko tilaussarjaan, jota on rahoittaneet nämä Landboon yhteiset Aliset Kosket, Korkeakosken osakaskunnat, yhteiset maa-alueet. Ja niitä on nyt, tämä on 3. sävellys, jota he ovat niin kuin olleet rahoittamassa. Niin että ensimmäinen oli tämä Vuolle, jonka Jouni Hirvelä sävelti ja Eero Koivistoinen sävelti sitten edellisen Suisto-nimisen Kymijokeen liittyvän sävellyksen. Ja tämä idea nyt sitten tuli tästä, että Ruotsin Salmen taistelusta vuosipäivänä on Vellamo tehnyt tänne näin ehkä kaikkein kalleimman näyttelyn, mitä koskaan ollut, niin ajateltiin, että tilataan tähän tämmöinen höysteeksi tämmöinen sitä aihetta koskeva sävellys ja tila, ja kukapa muu kuin Atso tähän pyydettiin säveltäjäksi, koska hän parikymmentä vuotta sitten sävelti aikoina, vai 30 vuotta sitten sävelti semmoisen teoksen kuin Kuninkaan kujan juoksu, joka esitettiin tuolla kaupungin teatterissa joskus aikoinaan, ja siinä jäi jotenkin, kun olin soittamassa sitä, niin jäi tuonne korvan taakse sitten niin kuin tämä aihe sitten niin, että ja se sävellys semmoisena positiivisena kokemuksena, ja siksi tuli Atso mieleen tässä näin, mutta en enempää tässä nyt puhele, vaan Atso saa tulla jatkamaan ja kertomaan tästä sävellyksestä, sen syntyhistoriasta, tarinasta säveliksi. Arvoisa yleisö, kiitos Matti ja hyvää alkuiltaa teille kaikille. Mä kävin katsomassa sen upean näyttelyn tuossa elokuussa ja muuhun teki vaikutuksen siellä esitetty video erillisessä hienossa huoneessa, missä vähän huippaa, kun video heiluu. Ja se alkoi niin, että meren yllä lentää lintuja. Ja jotenkin tämä, miten luonto kokee ihmisen järjettömän taistelun, tuli mulle mieleen semmoisena alkukuvana. Toinen on kohtalokkuus, ja sitten kun tästä lähtee musiikki soimaan, kuinka linnut lähtevät karkuun silloin, kun kanuuna laukeaa jossakin kaukana. Mä pistän tästä nyt ensimmäisen musiikkinäytteen, sen pitäisi toimia. Tämä visio oli mulla ihan ensimmäisiä, että
kuinka linnut reagoivat kuulemaansa pamaukseen. Nämä äänet, mitä te kuulette tässä, mikään orkesteri ei ole vielä esittänyt tätä kappaletta, vaan ne ovat musiikkiohjelman käyttämäni nuotinkirjoitusohjelman yhteydessä olevan Note Performer 3 ohjelman ääniä. Ja pelottavalla tavallahan tämä koko ajan paranee tämä maailma. Mutta kun sitä kauemmin kuuntelee, koneellisuuden kyllä huomaa ja kaipaa aidon, tässä tapauksessa Kymi-sinfoniettan soittoa. Ja koska tämän ohjelman bassorummun mäjäys oli minusta liian heikko, niin mä lisäsin sinne tuon kanuunan äänen vielä, poimin sen netistä tuonne alkuun. Mutta tosiaan silloin 30 vuotta sitten Arto Seppälä oli kirjoittanut näytelmän Kuninkaan kujanjuoksu, niin kuin Matti tuossa sanoi, ja silloin pyydettiin minua tekemään niin sanottua teatterimusiikkia. Siihen kuului alkusoitto, muutama laulun säestys, erilaisia tunnelmatiloja, mutta sehän oli ihan siis puhenäytelmä, jossa oli laulunumeroita ja ystäväni Jouko Koivukoski johti silloista Kotkan kaupunginorkesteria teatterin pienessä montussa. Ja näitä nuotteja olemme koettaneet etsiä jälkeenpäin, niin ei löydy mistään. Ne on jonnekin arkistoon piiloutuneet ja hämärtyneet, että mulla ei ole oikein mielikuvaa itselläni enää, millainen säveltäjä mä olin 36-vuotiaana, kun mä sen kirjoitin. Silloin todennäköisesti käytin vielä lyykynää, että näitä kopioitakaan ei taho löytyä koneista. On mahdollista, että jo oli nuotinkirjoitusohjelmallakin, mutta senhän tietää, että mikä on silloin kirjoitettu, niin millä se nyt enää saa auki. Pitäisi olla sen aikainen vanha kone. Matti ehdotti tätä mulle ja idea tuntui heti hirveän hienolta. Ajatus siis, mulle tämä museo on todella läheinen ja rakas. Olen liittynyt ihan kannattajajäseneksikin ja sitten sellaisille, jotka ei sitä tiedä, niin mä aina kerron mielelläni, kuinka siellä suuressa salissa oleva VMV Torpedovene on mun isoisäni suunnittelema, että mä oon tämmönen merihengessä elänyt nuoruutta, tosin Rymättylässä Turun saaristossa kaikki kesät. Tuumimme librettistä, koska haluttiin tähän, Matti itse sanoi, että tämän pitäisi olla baritonilaulajalle ja orkesterille sinfoninen runo, mutta ajattelemamme kirjailijat olivat kiireisiä, eivätkä halunneet lähteä leikkiin mukaan. Niin mä sain tämmöisen hullun idean, että minäpä kirjoitan se itse, jos sopii. Ja niin lähdin viime syksynä sitten laatimaan tarinaa. Mun on tehnyt aikoinaan vaikutuksen Teemu Keskisarjan kirja Raakatie raatteeseen, jossa hän ottaa näkökulman, missä paikalliset ihmiset ja heidän kokemuksensa nousevat pintaan, eikä niinkään se, että kuka liikutti mitäkin armeijaa, missä komentaen ja miten oli pihtiliikkeet tehty. Ne ovat sotahistoriaa, jonka usein ihmiset tietävät. Samaten Ruotsinsalmen taistelusta ollaan melko hyvin selvillä, mutta minä ajattelin, että millainen olisi suomalainen mies, joka on maakrapu ja joutuu soutamaan kuninkaan laivastoon. Ja tältä pohjalta rupesin käymään kirjastossa ja pyörittelemään tätä kokemusta. Ja mä soitan nyt tämän ensimmäisen näytteen loppuun, koska siinä esitellään tämä meidän päähenkilömme. Olen haamuluinen pohjassa Ruotsin salmen, siunaamatta, saattamatta,
muista mua ei kenkään mainen ja niin edespäin. Minä en ikinä tule laulamaan tätä julkisesti, mutta pistin kuitenkin tuohon alkuun sen, kuinka teos lähtee liikkeelle. Kun etsii tämmöistä hahmoa, täytyy tutkia kirjallisuutta. Pyörittelin tätä näkökulmaa miehestä, joka joutuu hallitsijansa armoille keskelle sotaa, joka monessa mielessä oli turha. Raja ei liikkunut mihinkään, ja niin kuin silloin 30 vuotta sitten näin, kun purjehdittiin tuolla merillä, tai ymmärsin, että siellä makaa 10 000 vainaata pohjassa, mitä olivat heidän tarinansa. Ja kävin paljon Kuopion kirjastossa etsimässä materiaalia, ja erityisen läheiseksi tuli mulle tämä kirja, tämä Kuninkaan viimeinen kortti, jonka on kirjoittanut sotahistorioitsija Jussi T. Lappalainen, Viipurinlahden Ruotsinsalmen meritaistelu 1790. Ja löysin sieltä jo paljon ajatuksia, mutta että kyllä mun täytyy sitten Jussille myöskin soittaa. Eli olin Jussiin yhteydessä. Jussi on yli 80, puhuu rankkaa savvoa, ja muutama tuttu, joka hänet tiesi, sanoi, että mene vaan sinne käymään, niin se tarjoaa sulle yhden naukun, semmoisen napanterin, mutta ei enempää. Ja minähän Jussin luo meni ja sain sen yhden naukun, ja vanha leskimies leipookin, niin sillä oli leivonnaisia juuri tuoreita. Mutta että me ruvettiin pohtimaan sitä, että millainen tämä sotilas, soldaat, voisi olla. Ja silloin puhuttiin juuri tästä ikään kuin rustholleista, joista kolme taloa piti yllä yhtä sotilasta, ja ne oli yleensä tarkoitettu ratsastajiksi, mutta Suomessa metsiköissä tässä tilanteessa ei ratsastamisesta ollut hyötyä, vaan mies lähetettiin soutujoukoksi merelle. Ei täällä voinut pelkästään purjehtiakaan, koska piti kyetä nopeisiin käännöksiin, joten oli soudettava. Ja nimiä tutkittiin, ja Jussi, minä ehdotin ensin Mattia, mutta sitten Jussi sanoi, että sen ajan nimistöstä voisi parhaiten sopia tälle kaverille nimeksi Antti. Silloin kun tämä vielä oli ikään kuin tekeillä tämä ajatus, niin pyöri semmoiset meritaistelukuvat mielessä, jotka on ollut varsinkin tuolta Englannin kanaalista, että voisiko tämä olla nimeltään palava laiva, ja siis tämä palavan laivan käsittely aseena, sehän on äärimmäisen dramaattinen ilmiö, mutta tuntui kuitenkin, että kun luki näitä kirjoja, että palavat laivat eivät nousseet niin merkittävään asemaan. Hiljaiset tuulet tuli työnimeksi tälle teokselle, ja Antti joutuisi sellaiselle alukselle. Mä ajattelin, että kun tämä Nikolai on niin merkittävässä osassa tässä näyttelyssäkin, ja vaikkei se taistelun keskeisin laiva ollutkaan, niin sen kohtalo on erittäin mielenkiintoinen. Sviatoi Nikolai, eli pyhä Nikolai, jonka kapteeni, nuori kapteeni, ei antanut periksi, ei antautunut, vaan vei 400 henkeä pohjaan mukanansa. Että halusin sijoittaa Antin semmoiselle laivalle, josta mahdollisesti tämä olisi näkynyt, tämä Nikolain uppoaminen, koska mulla oli suunnitelma siitä Antin tulevaisuudesta. Laiva, johon osuisi, mutta joka ei itse uppoaisi, mutta siitä joutuisi merimiehiä veden varaan, uimataidottomia, ja niinpä Antti joutui laivalle, jonka nimi oli Starkotter. Mä kannatan syvästi, vaikka mä käytänkin nuotinkirjoitusohjelmaa, niin myöskin tämmöistä käden taitoa, käden lyykynän käyttöä, pännän pyörittelyä, ja silloin ajatukset kulkevat. Ja mulla on tämmöinen muistikirja ollut sitten matkassa monena päivänä tuolla Salakavala-nimisessä kuppilassa, joka rakennettiin entisen kalahallin paikalle Kuopiossa. Itse kauppahallia ei tuhottu,
mutta se on aika kiva semmoinen lasinen miljö, mukava istuskella ja piirrellä sitten näitä kysymyksiä itselleen, mikä voitto, raja ei liikkunut, ja siis kuninkaalle, kuinka kuninkaalle kävi, kuningashan loppujen lopuksi voitti ehkä siis hovissa oman taistelunsa, ja sitten hänelle kävi niin kuin kävi tälle teatterikuninkaalle, ja Verdi sävelsi jopa oopperan Naamiohuvit kuninkaan kohtalokkaasta illasta. Se on mielenkiintoinen opera siitä, että kuningas saatuaan tappavan iskun laulaa vielä 4 sivua tekstiä sen jälkeen, ennen kuin henki lähtee, mutta sehän lähtee niin kuin kaikki tässä oli hyvin teatterimaisesti. Piti ratkaista monenlaisia kysymyksiä. Tyyli on mulla pitkään ollut, niin kuin ehkä tuosta äskeisestä näytteestä huomasitte, semmoinen suht yleisö ymmärrettävä. Ja kun jotkut kysyvät, että mikä tyylilaji se on, ja on tapana sanoa neoromanttinen, neoklassinen, neomitä vaan, kun palataan vanhempaan tulkintatapaan, ja minusta näyttämöteokseen hyvin sopii, niin minulla on ollut tapana sanoa, että mun tyylini on nykyään neo sitä sun tätä. Orkesterin koko oli rajattu 10 sinfoniettaan, ja siellä on yksi lyöjä, aivan mainio mies, Vladimir Belov. Ja hänen kanssaan mä kävin pitkiä neuvotteluja, että mitä hän pystyy tekemään. Että tuossa esimerkiksi kun kanuunan laukaus tulee olemaan semmoinen ison rummun syvä isku, että ehdit sä lyödä siihen ja sitten ottaa kiinni ukkospellistä ja pistää siitä sitä tämmöistä ääntä tulemaan sen jälkeen. Ja Vladimir sanoi kaikki näihin, juu, hän pystyy ilman muuta tekemään. Laulaja pohdimme. Mulla on semmoinen tuttu baritoni. Musta on aina helpompi säveltää sillä tavalla, että mä tiedän, kenelle mä teen. Tuttu ihminen, tuttu orkesteri, tunnen melko hyvin soittajiston, niin on mielikuva koko ajan siitä, kun he soittavat tätä. Sitten myöskin on mielikuva laulajasta, ja häneksi valikoitui Markus Nieminen, meidän baritonimme, joka on tehnyt paljon töitä maailmalla Viinin valtionoopperassa, mutta tullut mulle tutuksi monista Strauss-konserteista, joita me on pidetty Sibelius Akatemian orkesterin kanssa loppiaisina. Ja hän on niissä laulanut hyvin monenlaisia eri kupletteja, vakavampia aarioita, ja hänellä on selkeä teksti. Hän on hienon näköinen salskea mies, joka hyvin sopisi näihin joukkoihin. Ja hän käy läpi tässä alkupuolella kaikenlaiset hankaluudet, mihin saattaa joutua laivassa, kun persuksia hiertää ja paikat kuluu ja minkälaiset kengät silloin oli, ja sitten tautikin kulkee ja miehille käy huonosti. Hän opettelee myöskin käskyjä, ja tässä Jussi T. Lappalaisen kirjassa oli näitä airo käskyjä ruotsiksi, komentajat, upseerit olivat ruotsinkielisiä, ja sieltä tulivat nämä Ruoveralt, soutu käynnistyy, Ligpo Orne, jolloin vedettiin sisään, tai vaakatasoon airot, ja sitten valmistauduttiin ampumiseen, ja Stryk, jolla huovattiin, ja on siellä vielä sitten se tulta, myöskin tämä Fyr. Ja nyt pistän Antin roolin aloittamaan, ja mä tein tämmöisen vähän makaberin version sillä lailla, että kun mä ajattelin, että mä oon semmoinen entinen laulaja, niin mä raakun tämän teoksen läpi vähän niin kuin demo mielessä, niin seuraavat laulunpätkät, mä en laula niitä tässä itse, vaan mä oon laulannut ne Kuopiossa. Menin kaverin studioon ja sanoin, että anna mä laulan tämän teoksen kerran läpi, että siitä on jonkunlainen malli niille, jotka ei osaa lukea nuottia. Ja Dorikon orkesteri soittaa. Se ei ole missään muualla kuin täällä mun tietokoneellani olemassa. Musiikki 2. Lähtee
Ops, mä painan väärää kohtaa. Nyt lähti. Kävi Rusthollille käsky, mies rannikolle soutajaksi. Olin soldat ylläpidetty, meriä käymätön, uimaan kykenemätön, kuten miehet muutkin. Nyt oli mies tarve suunnaton, sillä piti kouluttaa ei metsään, ei jalan, ei ratsuin tielle taiston, vaan airoihin saaristolaivaston, saaristolaivaston. Sillä ratkaisevat taistelut ja väliin tuulettomat veet. Tarvitsivat airoon miehet, jotka koulut kovat läpikäyden. Osasivat käskyt niitä noudattaa, joka tiukan paikan tunnen. Kyllä sen keinotekoisuuden tuossa äänessä huomaa, että oikeata orkesteria kaipaa. Starkotteriin. Luokka Hennema eli Hämeenmaa, jossa miestä 300. Antti soutu paikalle, alas tykki kannelle, kumarassa kulkien pääkannen alle. Otteeni airo sovitin tahtiin vierustovirin, ja jättilapoihin muihin sovitin. Pitkät päivät hartioin ja jaloin, vastaan pannen kiskoin, kiskoin, käskyin, rivakoin, huudettuina kieleen ruotsin. Ruoveralt! Lavat veteen soutamaan. Likvo Orne, airot vaakaan ammutaan. Stryk, nyt joutuin huopaamaan. Ja sitten harjoituslaukaus. Likvo Orne. Tuossa halusin kuvata
myöskin sitä tuskaa, nyt ne linnut pakenivat jälleen kanunanlaukausta, mutta myöskin, että miltä tuntuu pakahtuvassa mielessä, kun tajuaa, kuinka hurja se laukaus on omalla laivalla ja mitä itse asiassa ollaan harjoittelemassa, minne menossa. Tässä Jussi T. Lappalaisen kirjassa esitellään useita maalauksia, joista varsinkin nämä sotanäkymät ovat Johann Dietrich Schultzin maalaamia, ja Jussi selitti näistä, kuinka samaan maalaukseen on itse asiassa otettu ajallisesti eri tapahtumia, että se on vähän semmoinen pidempi kuva siitä, mitä taistelussa on tapahtunut, ei vain yksittäisen minuutin kohdalta, vaan useamman tunninkin ajalta, ja tämä meidän Sviatoin Nikolaimme on uppoamassa, sen mastot näkyvät tuossa kahden puun välissä ja liput liehuvat edelleen, se ei ole antautunut. Ja tästä ehkä myöskin äskeisen äänen kuultuaan niin tajuaa, millainen pauke tuolla on ollut, ja eihän siihen aikaan mitään korvia suojattu, että moni tuli sieltä varmasti vähän kuuronakin pois. Mikä laiva siis olisi käynyt Antille, niin päädyttiin tämmöiseen Hämeenmaan luokkaan, Hemmema. Niin kun ruotsalaisilla oli jostain syystä ajatus, että nämä saaristoristeilijaluokat, saaristolaivaluokat nimitetään Hämeenmaan, Uudenmaan ja Turunmaan mukaan, vaikka he sanovat sitten Uudema, Hemmema ja Turunma. Ja tässä on Frederick H. Chapmanin piirustus yhdestä sellaisesta aluksesta. Hän oli kuuluisa laivasuunnittelija, joka näitä laati kuninkaan merivoimiin. Ja tuolla näyttelyssä on olemassa yhdestä pienoismalli, muutamasta muustakin, ei juuri sitä Starkotterista, millä Antti seilaa ja johon osuu, vaan tässä on Styrbjörn, ja me tuossa selvittelimme, kuka nämä pienoismallit on tehnyt, niin nimeä näille ei löytynyt, mutta ne ovat kuulemma Lontoosta saatuja malleja. Ja sitten sitä Starkotterista, siis että mistä tämmöinen nimi on peräisin, mitä se tarkoittaa, on muinainen skandinaavinen hahmo, Odinin suojatti, Thorin hyljeksimä jättiläisen jälkeläinen, joka on kyllä ihminen ja kuolee aikanaan, mutta hän elää tavallista pidemmän elämän kuin muut ja on kova sotaa haastava tyyppi. Ja tässä on kaksi vanhaa Olaus Magnuksen kuvaa Starkotterista, niin kuin monimuotoinen Starkad, Starkoder, Starkader nimi. Rakkaalla lapsella niitä riittää. Uimataidoton jalkansa tykin laukauksessa menettänyt Antti lähtee, putoaa laivalta. Mä kuvaan näitä Antin traagisia tapahtumia hyvin hellällä musiikilla, että niissä kohtaa, missä kuoleman kauhu on suurin, musiikki on hyvin lyyristä ja Antti jo muistelee niitä ikään kuin unen kautta, johon hän vajoaa hukkuessaan. Ja tässä mulla ei ole nyt esimerkkinä semmoista keveätä, pientä tanssahtavaa musiikkia, koska siihen ei mun nuotinkirjoitusohjelmani tarjonnut sopivia soolosoittimia, mutta että mä halusin semmoisen pienen jousiryhmän soittamaan vähän tanssimusiikkia, ja sitten Antti laulaa siellä vaaleilla äänellään, että vuodet vierivät ja kuinka aika kulkee ja kesä vaihtuu talveksi ja talvi kesäksi uudeksi ja sitten luut kalkkavat siellä pohjassa ja Antti näkee tutun haamun, Marshallin haamun siellä. Mutta nyt tässä kohtaa mä katson, missä mä menen täällä, niin mä käytin sodan alkuun
näitä tämmöisiä tehomusiikkeja tähän tyyliin, että aina niin kuin kaukaa kuuluu ääniä ja sitten sota tulee lähemmäksi. Loudatuuli nousi, nyt sousi myrskynä laite. Ne on asettuneet siihen tulikantaan. Ja Jussi T. Lappalainen sanoi mulle yhdessä sähköpostissa, että anteeksi, hän unohti, että sinä päivänä nousi lounatuuli, joten hiljaiset tuulet tämän teoksen nimenä hylättiin ja sen nimeksi tulikin Sodan soutumies. Laivamme kaikki ankkuroituina tulikannaksi. Kylki tukein kanunoin vihollisen turmaksi. Ja niin edespäin. Aivan oman elementtinsä tähän musiikkiin tuo historiallinen tositapahtuma, että Kustaa Kolmonen, joka sekä kulki rohkeasti laivalla tämän teatterisotansa keskellä, että myöskin katseli taistelua sen loppuessa rantakalliolta, sävelsi menuetin. Sitä on kutsuttu valssiksi, mutta valssia ei ollut tuolloin vielä keksitty. Ja hän sävelsi menuetin, jonka henkivartiokaartin kapellimestari Ulrik Jaan sai armollisesti merkitä muistiin. Ja se kulki sitten Jaanin suvussa perintönä niin, että musiikkikriitikko Wasenius kirjoitti sen muistiin Jaanin tyttären laulamana. Että siitä saatiin tämä painoasu, joka julkaistiin 1900-luvun alussa. Tässä näkyy kansikuva, jossa siis on todennäköisesti kuninkaan oma laiva. Ja siitä voiton riemusta sävelletty kappale. Ja kappaleen alkua ja tuommoinen nuottiasu, mikä tässä on mulle hirveän tuttu vanhoista joululauluvihkoista, mitä isoisällä oli juuri 1900-luvun alusta, että ihan saman näköinen on joku Sylvian joululaulukin tuo Westerlundin painamana. Ja sitten tämä Ulrik Jaanista kertova tarina tuossa kohtaa. Ja Kustaan musiikki, vaikka ei Antti koskaan sitä kuullut, Antti oli jo kuollut, kun tämä sävellettiin, niin mä halusin ikään kuin käyttää sitä musiikkia kuitenkin tämmöisenä Antin painajaisena, että hän sitten haamuna tietää, että kuningas, joka sai upeat hautajaiset, että teatteri jatkui loppuun asti, ja Antti, joka makaa unohdettuna meren pohjassa luurankona, niin hänen kallossaan kumisee tuo valssi, ja Antti ei saa siitä armahdusta, ei millään. Ja nyt kuulemme pienen pätkän tuota valssimusiikkia. Eli tämä on se sama kellonlyönti ja tunnelma. Mut sen päällä kulkee tämä Kustaan sävellys. Antti tietysti valittaa, mikä kauhea kuuloelämys se on. Musiikki esiintyy myös nopeana versiona, josta lyhyt pätkä tässä. Jos oikein ehtii havaita, se on se sama valssi, mutta äärimmäisen nopeana. Kuten sanottu, Antti hukkuu
hän vajoaa meren syvyyksiin ja siellä syvällä hän kohtaa Marshallin haamun. Ja tarina kertoo, että tämä 24-vuotias brittiupseeri, joka siis oli ostettu Venäjän laivastoon varmasti asiantuntijana, että hän olisi itse hypännyt mereen pitäen lippua käsissään. Ja niin minä kuvittelen, että hän on siellä pohjalla Nikolain hylyn vieressä ja hän siellä puristaa tätä lippua edelleen, kun Antti tulee kuulustelemaan häntä tästä, minkä takia hän ei voinut antautua. Anteeksi, mun silmälasini vuoksi otan tästä vähän lähemmäksi tämän näin. Mutta hei mies, sinä kuka lienet, joka salkoa luusormin puristat itelet? Lippusi Venäjän on hapertunut, jo aikaa ollut siinä olet, kuin istua nököttäisi, pohtimassa syitä synkän syvän. Olitko Nikolain päällikkö Marshall, nuori mies, sinä ylpeä jäärä itsepää? Miehistös toit tänne pohjaan, turhaan nuo sadat, kovin turhaan. Hankka soturit ulkomaan, ei saatu sua lippua laskemaan. Olisit antautunut ja heidät säästänyt, Kiinasta tästä päättänyt. Sotilaan kunnia kuulo, niin huutaan Marshallin haamu. Kunnia tappiosta kuulo, elo ois ollut häpeä. Oikeastaan kuinka monissa sodissa tuo ajatus siitä, että kuolla kunniakkaasti on tärkeämpää kuin pelastaa nahkansa. Mutta tietysti Marshallin kohdalla pitää miettiä sitä, että olisi voinut pelastaa 400 nahkaa, kun olisi laskenut lippunsa. Mutta nuori uho siinä varmasti hänen päässään, vaatiihan se nyt tietysti rohkeutta hypätä sen lipun kanssa mereen. Ja suurin osa näistä, jotka laivoilla olivat, eivät tosiaan osanneet uida. Jussi T. Lappalainen kertoo kirjassaan, että antautuneiden kohtalo oli yleensä hyvä. Merimiehet tavalliset otettiin rannassahan he kävivät aina. He kävivät syömässä rannassa, nukkumassa rannassa, että laivoilla ei sillä tavalla eletty. Ja sitten eri saarilla oli näitä leirejä, vankileirejä, johon tavalliset merimiehet vietiin, mutta että upseerithan olivat kollegoidensa vieraana ja nauttivat juhla-aterioita sitten vastustajan hienoissa pöydissä. Ja voidaan kuvitella tuo hylky, että kun se on silloin löytynyt, sukeltajat, oliko se nyt 40-lukua vai varhemminkin, kun siellä on käyty ensimmäisiä kertoja, mutta Nikolain hylky, niin kuin tuolla näyttelyssä kerrotaan, se on parhaiten säilyneitä ja siitä on saatu eniten nostetuksi tavaraa ylös. Ja tämä hieno pienoismalli, mikä vitriinissä on paikallaan eikä siellä merenpohjassa, niin kuin se äsken näytti, niin se on Harri Alopeuksen käsiala, että tämän tekijän me tiedämme. Kun me jätämme tämän Antin, teos kestää 33 minuuttia ja kun Antin on aika jäädä, niin hän vielä kerran kuulee painajaisena tuon Kustaan menuetin oikein pahana versiona, mutta sitten hän päätyy rukoilemaan sodan merten herralta armoa. Thank you.
Merten, sodan ja rauhan, armahda meitä vainaita, turhaan hukkuneita, turhaan hukkuneita. Armahda meitä vainaita, turhaan hukkuneita, meitä siunaamattomia, saattamattomia, maisen väen unohtamia, liian äkkiä nukkuneita, luitamme vaalenneita. Syvyydessä viiden kolmatta sylen, armahda meitä. Kiitos. Nyt jos teillä olisi kysymyksiä, niin minä voin niihin vastata. Mä ymmärrän, pian tulee suomalaisen musiikin päivä, 8. joulukuuta, ja kun itse puhuu hyvin tutusta asiasta, eli omasta työstään sekä säveltäjänä että orkesterin käyttäjänä, kapellimestarina, niin tietää, että monella pyörii päässä kysymyksiä, joita ei itse osaisi arvatakaan, niin mielelläni kyllä vastaan, jos haluatte jotakin minulta tiedustella. Mulla ei ole nyt enempää kerrottavaa tästä teoksesta ilman, että tulee joitakin kysymyksiä.